No niin, morjesta. Olisi vähän tarkoitus lähteä tässä viettämään sitä kokkien vapaa päivää ja meillä on täällä Janne, Jani ja sitten täällä on meidän venemestarina kautta jikispesialistina Teemu. Ja paikkanahan meillä on tässä Ähtäri Hankavesi. Ähtärissähän vesistöä löytyy ihan valtavan paljon hyviä vesiä, mutta tässä Hankaveellä kun ei ole kukaan aiemmin kalastellut, niin lähdetään vähän koittaa sieltä, että tulisiko kuhaa tai ahventa ja saataisiin vähän jotain päivän lounasta sitten valmisteltua. Se on tietysti, kun kokit on mukana, niillä on tuolla pieni semmoinen ruoanlaitto juttu sitten ottamassa. Niin semmoista. Ei muuta kuin venettä vesille. Hyppääkö pojat sinne ensin kyytiin, niin se on hyvä muistaa, kun veneelle mennään, että on kaikki turvavarusteet mukana, niin on paljon kivempi sitten liikkua tuolla. Ja toki aina moottoriveneessä ne kuuluu ihan perusjuttuihin. No niin, nyt on päästy vesille ja miltä se Jani vaikuttaa? No mikäs tässä vielä? Onko Janilla mikki vielä? Onhan se siellä vielä paikalla. No. Joo, mikäs tässä mukava sunnuntai-päivä menossa ja kova odotus, että pääsee kalaan. Eikä voi muuta kuin ihmetellä tätä keliä. Niin. Tää on tilattu keli. Tää on niinku aika huikea. Nyt niinku 10 pistettä Pekka Poudalle tästä hommasta. Kyllä. Nyt on niinku parasta antia mitä voi olla. On tää hienon näköistä tää Ähtärin seutukin. Täällä on kyllä niinku, toki on mökkiä ja asutusta, mutta paljon on kyllä myös sitä semmoista luonnontilastakin rantaa. Ja tuollahan on lähellä näkyy tuo Mekkorantakin, missä on leirintäalueet ja muut. Joo, paljon liittyy niinku lapsuuden muistoja näihin paikkoihin. Ja toki miksei nyt viimeisinkin vuosiin, mutta kyllähän tämä Ähtärijärvi on sellainen eteläpohjalaisten niin kuin must-paikka, jos haluaa vähänkään järvielämää nähdä, niin täällähän tätä on. Kyllä, ehdottomasti. Eiköhän me tästä ajella kalapaikoille ja katsotaan, että miten niin se päivä pyörähtää käyntiin. No niin, ensimmäiset heitto. Janilla ensimmäinen heitto. Katsotaan miten käy, ei muuta kuin sinne vaan ja Paljon tässä oli Teemu syvyyttä? Se joku muutama metri. Muutama metri, okei. Okei, varmaan ihan mahdottomasti sit kun tuntuu, että on pohjassa, niin sitten valat kuuntelee. Jaha, Jannella kanssa siivat ulkona ja katsotaan miten lähtee homma käyntiin. Teemulla oli ilmeisesti tärppi siellä jo äsken. Okei. Jees, eli meillä on käytössä 2 Garminin luotainta ja 1 Lourancen luotain. Että Louranceen piirtää meille karttaa, että tiedetään vähän missä ajellaan. Ja sitten meillä on viistokaikuna tässä Garminin Ultra ja nyt kun me ollaan paikallaan, niin se ei kauheasti piirrä, että toi viiston kuva vaatii, että siitä tulee selvää, niin että vene liikkuu. Mutta kiviä tässä on molemmin puolin nämä vähän mitä piirtää. Ja sitten meillä on tuon live-luotaimen kanssa Garminin tämmönen GPS-mappisarjan laite, eli siinä näkyy nyt suoraan eteenpäin. Täällä tää anturilla osoitetaan, että mihin halutaan osoittaa. Niin siellä näkyy esimerkiksi kivi tossa. Ja sitten kierretään vähän enempää, niin tuolla takana on reilusti kivikkoa, minkä seassa monesti se kuha on. Tätä voi pyörittää tätä ihan 360 astetta tätä luotainta. Ja se näyttää aina eteenpäin sen verran mitä on määritelty suunnilleen, että tommonen reilu 20 metriä se näyttää aika tarkkaa. Eli täällä on pituus, matka ja sitten on syvyyskäyrä. On päästy vähän heittelemään tähän kanssa itekin jikiä ja heitellään tämmöistä pientä, jos sieltä vaikka niin kuin joku ahven kävisi kimppuun. Täällä on kyllä aikamoinen pommitus nyt paikalla. Täällä on pari kokkia molemmilla puolilla, Janne ja
Jani pistää parastaan tossa, että katsotaan, että kellä se tärppi ensimmäisenä tulee, että päästään niin kuin väsytyshommiin. Haavi on valmiina tuossa. Isoja kalojahan täällä tunnetusti Ähtärin vesistöstä löytyy, että varmasti useamman kilon kuhia mahdollisuus saada. Mutta tästä se lähtee. Jos ei muuta isoa, niin kalastajat on. No joo, mutta sehän on sellainen perinteinen sanonta, että laihaan kokki ei voi luottaa. Ja kyllähän se vähän sellainen juttu on, että niissä hommissa niin pakko se on sitä ruokaakin joskus maistaa, kun sitä asiakkaalle tarjotaan, että tietää, että mitä sitä laitetaan. No niin, lähdettiin siirtyä vähän toiseen paikkaan. Lähdetään etsiskelemään sitä kuhaa ja ahventa, että missä ne oikein lymyä. Miltä se Jani vaikuttaa nyt näin, kun on muutamia heittoja päässyt kokeilemaan? Onko niinku lihakset rentoutunut? On, ja kyllä tää tosi hieno homma on. Joo. Nyt vähän kun itsekin rauhoituu tässä niin alkuinnostuksen jälkeen ja pääsee vähän hommasta kiinni, niin tosiaan mahtavaa. Eikö te yrittäjällekin ihan mukavaa, kun saa niinku mieli lepää eikä tarvitse miettiä mitään niinku semmosia arkisia askareita? Näitä pitäisi olla enemmän näitä. Eiköhän me näitä saa järjestämään? No. Mietitään, katsotaan mitä meillä seuraavaksi on luvassa. Sitä odotellessa. Näin on. Tää on tämmönen pieni mittausväline. Tässä on niinku kuhan alamitta, se on 42 senttiä. Täällä sit mä laiton tälleen niinku 10 sentin väleillä, niin täällä on niinku 52, 62, 70, 80, 90. Ja sit tää on niinku, onko se tää metrinen, mitä me ollaan niinku hakemassa. Mutta näillä, tää on aika kätevä. Niin sitten saadaan lähteäkin rantaan, kun jos tällainen metrinen kuha tulee. Sit se on niinku tonne kiuluun käynti niin sanotusti. Vaihdetaan vähän paikkaa, tosta justiin katoin täältä omasta kartasta, niin oltais menossa tohon suurin piirtein Hankaniemen kohdalle. Siinä on semmonen syväne penkka, niin katsotaan, että luuraisko ne kalat siellä. Ja tämähän on kalastus sellaista, että pitää vähän paikkoja etsiä ja niinhän sitä sanotaan, että etsivä löytää, mutta no, jännitys tiivistyy. Noniin. Oi. Nyt on kala. No niin. Miltä tuntuu? Otetaanko haavia? Komeen kokoinen ahve. Kyllähän se on niinku pannukarkea, ei muuta kuin 400. Kyllä me otetaan siitä niinku ruokakala. Aika mukavan koko. Sitten kun jaetaan 10, niin se on hankave ahve. Joo. Nättika. Ja tää on niinku mielenkiintoisempi järvenä kuin Lappajärvi, kun se on Lappajärvi on niin erilainen. Joo. Tässähän on justiin, kun tässä on nyt me ollaan tällä hankaveellä, mutta sitten on taas kun lähdetään Ähtärijärvelle, se on ihan omansa. Ja sitten jos mennään vaikka siihen niin kuin keskustan kupeeseen Ouluveteen, se on ihan omansa. Ja tuolla on meidän kala. Niin joo, siinä on kala. Niin puhettakaan siitä sitten, että jos mennään tonne sitten jos mentäisiin niinku Virtain puolelle niille vesistöille, niin ne on valtava. Et siinä on tosi paljon. Mutta siellä on sitten taas se, että siellä on tosi syvää. Ikihomma on vähän sellaista niin kuin muutenkin kalastuksessa, että aina ei välttämättä tiedä, että mikä se päivän ottipeli on, mutta valikoimaahan meillä löytyy vaikka mitä. Ja Jani on täällä nyt tietysti tämmönen värikäs persona ja muutenkin, mutta onko se niinku enemmän tonne kirkkaisiin väreihin menossa nyt vai mitä se Jani? No kyllä mä vähän kirkasta haluaisin. Sieltä valita, että sitähän ei tiedä mikä se on, mikä se nappaa. Ei jumalauta, tää on vaikeeta. Täältä mä lähden etsimään, mutta... Se olisi tommonen... Kokkina. Tietysti tommonen perinteinen savukala, niin sehän pisti heti silmään ja sillä lähdetään. Sellainen... Tai itse koittaa tommoista ja paino mulle kanssa. Okei, mä otan tuolta toisesta paksista. Niin annetaan siihen sopiva pää sulle. Niin
niin, nyt on tultu tuolta Kiulun suunnalta tähän taas kalastuksen pariin ja tultiin tähän Nousunniemen lähettyville. Tässä on aika kiva tommonen karikko, ihan näkyy tuommoista pintakiveäkin on aika paljon ja eihän tää mikään huono paikka ollut, kun tuossa Teemu jo yhden kuhan nappas tohon. Oli vaan, ei ollut ihan mitan täyttävä, niin päästettiin takaisin kasvaa ja vähän hoikanlainen kaveri muutenkin. Niin. Mutta kokeillaan, mitä tästä tulee. Wow! No niin. No nyt tuli komea ja mitallinen kala. Katsotaan, mulla on täällä nyt testataan tota mun narumittaa, että miten se toimii. Meillä on täällä 42 senttiä, niin kyllä se on mitallinen kala. Siitä saatiin aika hyvä oloinen ruokakuha. 48 senttiä. Elikkä tarkoittaa sitä, että järvessä on kala. Niin. Veneen alta oli noppimassa ylös. Okei. Nappas. Kohta kaikilla on sellainen läpinäkyvä hiki. Mä tehdään vaihtaa oranssi. Se on ihan oranssi toiseen, mutta ne on noin ammattilaiset erikseen. Kalareissu on nyt heitetty tuonne ja saaliiksi saatiin kuhaa ja ahventa ja nyt olisi tarkoitus tästä lähdetään tekemään vähän ruokaa niistä ja siirrytään tuonne ruoanlaittopaikalle ja Teemu itse asiassa ajaa veneen tosta vielä sinne samalle mestalle, mihinkä mennään ja ottaa muutaman kuhan tuossa tullessaan sinne meille lisää. Niin nähdäänpä siellä sitten ruoan parissa. Kalalta tultu ja olisi tarkoitus alkaa vähän valmistelemaan ruokaa ja kokit kun on vapaapäivällä, niin kuin kuvasta näkyy, niin poillahan on aina niin kuin kunnon setti mukana. Siinä on laitettu kaikkea mahdollista. Siinä on vähän valmistellaan misoja niin sanotusti kuntoon ja tässä on meillä tämmöinen pikku kesäkeitti. Ollaan tässä sedulla Tuomarniemen rantasaunalla ja tuolla suunnalla oltiin kalassa. Siellä on meillä Teemu vielä vähän hakemassa lisää meille särvintä tuohon ja miltäs pojat paikka näyttää? No hyvältähän tämä näyttää ja mikäs tässä on kokkailla, että päästään alkuun, niin kyllä sieltä se ruoka tulee. Joo. Kyllä, paikkahan on sinänsä aika lailla viimeisen päällä. Niin. Joo, tää on kyllä hyvä. Ja se on ihan mukava tehdä tuommoista lähiruokaa. Mutta ei mitään. Meillä on täällä grillikin vähän jo valmistumassa ja muuta, niin lähdetään siitä hommasta liikkeelle. Yes. Piti lähteä hakemaan pojille vähän mustikoita tosta ja pikkusen makosta. Miltäs täällä näyttää? Onko homma niin sanotusti hallussa? Onnistumisen iloa koko ajan. Joo, mä toin teille, mä tiedän, että te olette iloisia, niin vähän remiksiä. Sitten kävin poimiin mustikoita. Täällähän on mustikotkin, nämä on suurempia kuin Börja. Joo, ei mitään. Joo, nämä kiinnostaa ennen. Ai ne kiinnostaa ennen? Noniin, okei. Yes. Ei mitään, homma jatkuu. Kiitos. Sieltä tuli Teemukin järveltä tähän syöntihommiin ja ilmeisesti ei kalaa siellä hirveästi enää syönyt. Joo. Ainoastaan niinku puukaloja oli mitä löytyi. Täällä on pojat pistää jo ruokaa vähän niinku aika lailla hyvälle mallille. Siinä on vähän salaattia ja savustuspöntöstä tulee savua ja perunat siellä kiehuu ja käydään kurkkaa tuolla vähän uusia vanhoja perunoita täällä. Niin tuolla perunat pöhisee tillin kanssa ja nyt kaikkea muuta herkkua valmistuu. Jani pisti kuhaa siinä fileeksi ja tämmöistä kohta syödään. Kyllä me vielä syödään tänään. Tehtiin hollandaise kastike pojat pyöräytti kalalle, eli kuuma voi. Ja mitäs Janne siinä muuta on? Siellä on siis kananmunan keltuaista ja
valkoviiniä ja sitten sinne laitetaan vain kiehuvan kuumaa voita ja sekoitetaan. Siitä tulee tällainen emulsiokasti. Okei, aika makeen näköistä. Maistuu varmasti kuhan kanssakin. No, voita Siellä. ja valkoviiniä ja kalaa on siellä. Ja Siellä kala sieltä ne rupeaa niin sanotusti tulemaan. mukavasti savustuu tuolla savustuksessa. Mitäs täällä valmistuu? Oi. Mulla taitaa tulla niinku alkupala leipiä. Alkupala leipää, nyt pikkusen Joo. vaan lämpöä ja väriä. Ja Siinä on savustettua tuommoista saaristolaisleipää, niin aika hyvän näköistä ja tuntuu olevan siellä paistovälineessäkin puhtia ihan reilusti. Väri syntyy aika nopeasti kyllä. Sen jälkeen pistetään varmaan vähän kalaa pannulle. Joo. No niin, mä voin ottaa ne. No niin. On muuten aika hyvä lämpö. Sieltä lähtee pari kuhapilettä, mitä maustettiin. Sinne tuli 6 kerkkä suolaa ja sitten tuli hunajaa ja rypsi. Eikö tästä kylmäpuri? Joo, niin oli. Kylmäpuristo rypsiöljyys. Jep. Tässä rupeaa vähän niinku... Niin se puhaltaa oikein kunnolla sulle sinne. Pojat laittanut nyt pikkusen särvintä pöytään ja Jani kun on ollut siinä Jannen kanssa mestarina, niin mitäs me tänään syy? No joo, meillä on tuollainen, aloitetaan niin kuin vihreällä salaatilla ja sitten meillä on tällaista saaristolaisleipää, joka oli savustettu. Se oli savustettu, joo. Kyllä. Siinä vähän smetanaa ja sitten ahvensevitseä, eli kaikki ahven, mitä me saatiin, niin on siinä nyt sitten 10 leivällä. Joo. Sitten on 2 tapaa tehtyä kuhaa, savustettuna ja paistettuna. Vähän marinoitiin siinä nopeasti. Ja siihen on majoneesia siinä lisänä, sitruunaa ja valkosipulia siinä. Ja sitten tällainen tilli crème fraîche kastike. Perunoita myös 2 lailla. Siellä on keitetyt perunat ja sitten savustetut perunat vielä lisäksi. Näin. Näyttää kyllä aika hyvältä ja meillähän on tämmöinen helppo lautasvalinta, noin tommoset päreet, niin niistä on aika kiva syyä. Ja alkuun otetaan tästä vähän tämmöistä kuohumahlaa, siellä on 2 eri vaihtoehtoa. Siellä on raparperi ja sitten meillä on täällä siinä lukee kuule Horsman kukka. Horsman. Niin, maistetaan vähän eri makuja, otetaan se tuohon alkuun ja ne on käteviä, kun ne on niinku 0%, niin saadaan lähteä tästä autolla sitten köröttelee eteenpäin. Ei muuta kuin syö. Yes. Meillä tulee täällä tällainen mustikkakompotti oikeastaan. Eli meillä on tuossa paikallista hunajaa käytettynä siihen ja sitten... Mehiliina hunaja. Mehiliina hunaja. Tää on aivan loistava tuote. Vähän alkoholitonta valkoviiniä, pensasmustikkaa ja paljon rakkautta ja ammattitaitoa. Okei, mennään katsomaan mitä me sen kanssa muuta saadaan sitten. Näyttää vähän semmoiselta niinku mummola-fiilikseltä. Mitäs täällä tapahtuu? Siinä paistetaan köysiä ritareita, eli kermamaitoa ja kananmunaa. Ja siihen kastetaan, uitetaan nuo pullat ja sitten ne paistetaan hiljoiksi reilusti voi. Okei. Siinähän se pääpiirteet. Ja sitten siihen tuli se mustikkakompotti kaveriksi. Se on sieltä tulossa jo. Joo, me käytiin tsekkaamassa. Niin. Joo, ja kermavaahtoa sitten on sieltä vielä Oi. kaveri. Voi sanoa, että sen jälkeen niin elämä hymyilee. Kyllä, että on sellainen niin kuin energiarikastahan tämä vähän on. Joo, mutta tänäänhän me on kulutettu tosi paljon. Me on koko päivä istuttu veneessä. Niin. Kyllä, se on just näin. Ja sitten kalastettu, niin se on selvä ja raitis ilma, niin se kuluttaa, niin pakkoa. Kyllä, jollakin se on pakko kata. Kyllä, justiin näin. Jälkiruoan paikka sitten. Mitäs meillä tässä tuossa vähän otettiin klippiä tuolta, kun me rakennettiin sitä, mutta nyt meillä on valmis tuote, niin mitäs meillä siinä on? No meillä on siinä köyhä ritari. Ja ihan vaan kermamaidossa paistettu köyhäritari pullaa siis ja sitten siinä on kermavaahtoa ja sitten on tuollainen mustikka
toi hunaja, miksikä sitä nyt sitten on? Kompotiksi, niin. No kompotti se on. Niin sellainen mustikka hunaja kompotti. Joo. Kaikessa yksinkertaisuudessa. Aika hauska, kun tuo on niinku köyhäritari, niin miltähän se, niinku se rikasritari näyttää. Tääkin on aika prameen näköinen. Niin. Ja sitten siinä on vielä tosiaan päällä vähän sitä puolukkaa. Joo. Puolukkarouhe. Puolukkarouhetta. Niin. Siitä. Joo, en tiedä minkä näköinen sitten rikas on, mutta niin. Köyhä on nyt tällainen. Ei huono. Ei muuta kuin ääntä kohden. Kyllä. Se olisi nyt sitten päivä päätöksessä tältä osin. Kalastusreissu heitetty ja voi sanoa, että varmaan kaikilla aika lailla niin kuin ravittu olo. Vai miten Teemulla, niin oliko? Tilattaksi. No niin, okei. Mitäs pojilla? Mitä oli päivä? Ravittu olo. Okei, no niin. Kyllä. Minusta meillä oli hauska päivä. Kyllä. Oli hyvä päivä. Ja tietysti saada plussaa, kun keli oli koko päivän niin kuin se, että ei saada vettä, niin aina se on huomattavasti kivempaa. Pysytään kuivana. Joo, tällaiset kelit joka kerta, niin aina näin. Tee mitään. Jännityksellä sitten seuraavaa koitokseen. Sitten ei tiedä, mitä mä seuraavaksi keksin sitten kokkien vapaapäivälle. Semmoista.